Esittelen nyt kaavaehdotuksen siinä vaiheessa, tai tarkistetun kaavaehdotuksen siinä muodossa, kun se nyt rakennus- ja ympäristölautakunnan listalle on lähdössä. Här ser vi illustrationsbilden över hela planeområdet och lite till. Vi börjar med att lite titta på den. Här kommer hamnvägen och i nuläget fortsätter vägen ner till hamnen, men den allmänna vägen slutar här vid porten och sen vägen fortsätter som körförbindelse ner till hamnen och till fiskehamnen och sen elstationen och runt stålfabriksområdet och sen här fortsätter vid mossens kant tillbaks till hamnvägen. Tässä kuvassa näkyy myös sitten punaisella kaava-alueen raja hiukan himmällä, eli satama on sitten itse kaava-alueen ulkopuolella. Hamnen ligger utanför planändringsområdet. Och stålfabriken ser ni här och tomten som har reserverats till den, och sen en ny industritomt vart sen shippingshallar kommer att flyttas. Tässä näkyy myös tämän T-korttelialueen, joka on tämä keskeinen osa kaava-aluetta tai keskellä kaava-aluetta, niin sen ympärillä sitten näitä teollisuus- ja varastorakennusten korttelialueita, joihin sitten muuta teollisuus- ja varastotoimintaa voidaan sijoittaa. Ja sitten täällä alueen pohjoisosassa tässä kuvassa alhaalla niin näkyy nykyinen entinen turvesuoalue, joka siis maa- ja metsätalousalueeksi sitten on osoitettu. Lyhyesti asemakaavan sisältö. Asemakaava mahdollistaa vähäpäästöisen teräksen tuotannon ja tuotannon tukitoimintoja sekä puhtaan vedyn tuotantoa. Lisäksi muita teollisia toimintoja jo näille T- ja T/LR-korttelialueille. Ja tämä LR tarkoittaa rautatiealuetta, eli sille korttelialueelle voidaan sijoittaa myöskin sitten rautatien varikko. Rautatien pistoraiteen tarvitsemia alueita. Sitten kaava mahdollistaa nykyisten toimintojen jatkumisen ja mahdollistaa sitten satamatoiminnon laajentumisen, kuten tuossa äsken mainittiin, ja sitten nämä sähköinfraa palvelevat alueet. Planen möjliggör stålfabriksverksamhet som är koldioxidsnål och sen veteproduktion som baserar sig på el. Sen övriga framtida industriverksamheter som lämpar sig för området, och de ska placeras de hör till T och LR-området, och LR betyder järnväg, stickspår som kommer till det där
stålfabrikområdets port. Men i det där trafikutredningen har man visat också alternativa sträckningar. Alltså om man vill i fortsättningen bygga stickspåret ända till hamnen så är det också möjligt på östra sidan av området. Och de där nuvarande verksamheter, elstationen och annat elinfrastruktur så hålls eller blir kvar där på området såklart. Och planeområdet är sammanlagt 444 hektar och byggrätten ungefär 1,1 miljoner våningskvadratmeter. Och av detta ungefär hälften har reserverats till Tegem, alltså stålfabriksområde, och hälften till Tegem-området. Här har jag skrivit fel, jag är ledsen. Tässä korttelialueen koko on 444 hehtaaria, kokonaisrakennusoikeus on 1,1 miljoonaa kerrosneliömetriä. Ja siitä noin puolet on tälle Tegem-alueelle varattu, eli terästehtaan korttelialueelle, ja hiukan yli puolet sitten tälle muulle teollisuudelle, siis mukaan lukien sitten tämä sähköinfra. Ja nyt pahoittelen, että täällä ruotsinkielisellä puolella on väärä luku. Ja tämä esitetty kerrosala on suuri ja erityisesti sitten täällä T-alueilla, eli alueen ulkopuolella, niin kuten tästä kuvasta näkyy, niin tähän on piirretty kaikki rakennusoikeus, mikä sinne kaavan perusteella mahtuu, niin se on merkittävän, sitä on paljon ja aika sitten näyttää, että toteutuuko kaikki vai tarvitaanko enemmän tilaa sitten varastointiin tai muuhun. Ei niin paljon rakennusoikeutta kaipaamaan tarvitsevaan toimintaan. De viktigaste ändringarna som har gjorts till planförslaget som var till påseende är följande. Tegem-planbeteckningen har ändrats så att nu tillåter den endast stålfabriken som har eller den där elenergibaserad stålfabrik och veteproduktionen och ingenting annat verksamhet, industriell verksamhet. På södra sidan området får man bygga hallar som betjänar hamnen. Och sen området som hade reserverats till solparken har tagits bort och ändrats till jord- och skogsbruksområde. Och det är därför att den där ekologiska korridoren som går där norr om planeområdet skulle liksom bli kvar tillräckligt eller hållas tillräckligt bred. Också det som har kommit mycket kritik på att de där skyddsområdena är för små, så nu får man sen samtidigt ett nytt skyddsområde mot Fagerviksvägen. Och här ser man den här ändringen. Tässä tämä aurinkopuistomuutos ja tässä nyt sitten aurinkopuiston tilalle on tosiaan tämä M2-alue, joka sallii sitten myös maan, tai joka on tarkoitus niin kuin läjittää pintamailla ja sitten läjityksen edistyessä, niin
niin istuttaa myöskin. Ja tarkoitus on, että alueelta ei kuljeteta pintamaita pois, vaan pintamaat läjitetään tosiaan ja niistä rakennetaan tarpeelliseksi, tai rakennetaan sitten maisemavalleja, meluvalleja, suojavyöhykkeitä ympäröivään maisemaan ja asutukseen. Sitten on yleismääräyksiin, jotka koskee koko kaava-aluetta, on tehty isoja muutoksia ja täydennyksiä. Ja niistä tärkeimmät ovat esirakentamista koskevat täydennykset, erityisesti suunnitteluvelvollisuutta ja valvontaa. Sitten hulevesien käsittelyä koskevia määräyksiä on tarkennettu ja sulfaattimaiden läjitykselle on tosiaan annettu vielä niin kuin omat erityiset määräykset. Vesienhoitoa koskien on annettu oma määräyksensä, muun muassa toiminnan lämpökuorma tai muu kuormitus mereen ei saa heikentää merialueen tilaa. Ja sitten rakennukset kaikilla korttelialueilla määrätään suunniteltavaksi siten, että mahdollisuudet hukkalämmön hyödyntämiseen huomioidaan. Ja valaistuksesta, joka on herättänyt myös huolta, niin siitä määrätään, että myös rakentamisaikainen valaistus tulee huomioida sitten laadittavassa valaistussuunnitelmassa. Myöskin kiertotaloutta tulee pyrkiä edistämään alueen rakentamisessa. Ja taas på svenska, för vi har ju samma beteckningar här på nytt sen. Och sen kan man konstatera att konsekvensbedömningen har kompletterats och till planematerialet innebär, eller där kan man hitta en sammanfattning av konsekvenser och lindringsmetoder som har konstaterats vara nyttiga. Eli kaavaselustuksen vaikutusarviointia tosiaan on täydennetty, mutta sen lisäksi on myöskin tehty tämmöinen sammanfattning, jossa on kerätty yhteen kaavan vaikutuksia ja niihin esitettyjä lieventämistoimenpiteitä. Nya planbeteckningar visar jag här. Först uudet kaavamääräykset, jord- och skogsbruksområde M2 som ersätter solenergiområde och sen som konstaterar deponering och hantering av sulfatjordar. Och där som konstaterar så är viktigt är avgörande det att man följer med just dagvatten och annat vattenbalansen där på området. Gällande vattenvård så har man gett beteckningen där det står att gällande eventuella kylvatten som verksamheterna på planeområdet ger upphov ska deras inverkan på havets ekologiska tillstånd observeras och vid behov minskas i enlighet med miljömålsättningarna för vattendragets och havets skötsel. Verksamhetens värmebelastning eller annan belastning på havet får inte försämra havets tillstånd. Och konsekvenser för vattendragen noteras under bygg- och verksamhetstiden i enlighet med en separat observationsplan. Eli vesienhoidon osalta kaava-alueen toimintojen
Kaava-alueen toimintojen synnyttämien mahdollisten jäähdytysvesien vaikutusta meren ekologiseen tilaan tulee tarkkailla ja tarvittaessa vähentää vesien ja merenhoidon ympäristötavoitteiden mukaisesti. Ja toiminnan lämpökuorma tai muu kuormitus mereen ei saa heikentää merialueen tilaa. Käytännössä vesimuodostuman tilaa tämän vesipuitedirektiivin mukaisesti. Ja vesistöön aiheutuvat vaikutukset todennetaan sitten rakentamisen ja toiminnan aikana erikseen laadittavan tarkkailusuunnitelman mukaisesti. Sen väterör transportlinje för vätgas. Gasgrid planerar att bygga en omfattande gaslinje som börjar eller går under havet, sen där ungefär på samma ställe där Baltic Connector finns. Den där linjedragningen är inte ännu helt klar och därför har vi inte kunnat sätta den i planen, men tanken är att i detaljerade planeringen av området, alltså när man planerar byggande så måste man ta det beaktande. Och det kommer att gå längs Oljehamnevägen ungefär, men vart exakt så vet man inte ännu. Och sen är det där cirkulär ekonomi, kiertotalous, eli alueella tulee pyrkiä kiertotalouteen ja kierrättämään kaava-alueen rakentamisessa muodostuvia ja käytettäviä massoja ja materiaaleja. Och ännu det där rådområde på södra sidan av Tekem-området där tillåts shippingshallar. Täydennettyjä kaavamääräyksiä sitten Tekem-kaavamääräystä sen lisäksi, että siitä on poistettu mahdollisuus muihin teollisuus- ja varastotoimintoihin, niin sitten on tähänkin on vielä sitten lisätty vaatimus erityisen huomion kiinnittämisestä ympäristö- ja vesien suojeluun ympäristölupaehtojen mukaisesti. Alltså, det har tagits bort det här att man får bygga annat industri och förvaringverksamhet, men också har man sen satt till bestämmelsen som säger att särskild uppmärksamhet ska fästas vid skyddet av miljö- och vattendrag i enlighet med villkoren i miljötillståndet. Och deponiområden EJ2 och EJ3 har granskats. Nämä ohjeelliset tai maa-ainesten läjitysalueita on tarkistettu ja niitä on myös ne merkinnät on hiukan siirtyneet ja tosiaan tällä, kuten todettu, niin tällä sulfaattimaita saa läjittää tänne EJ2-alueelle, eli sinne maa- ja metsätalousalueelle. Ja tässä sitten todetaan, että se luvitetaan ja siinä sitten tästä rakentamisesta ja valvonnasta määrätään tarkemmin ympäristöluvassa. EJ2 betyder just, eller lika det där deponiområde EJ2 ligger på det där skogs- och jordbruksområde, och där konstaterar man att det behöver miljötillstånd och sen i tillståndet definieras noggrannare hur området ska
förverkligas och byggas och övervakas. Och EJ3 som ligger närmare sen Marsjö, så där får man inte ha sulfatjordar. Och gällande vattenförsörjningen så konstaterar man att byggnaderna ska anslutas till det här har vi fel igen, hittar jag ett fel, till Vattenverkets vattenförsörjningsnät, alltså inte kommunala, utan det kan vara vilken vattenverk som helst, men det betyder att man behöver inte, eller man ansluter inte, eller om det är kommunen som sköter sanitetsvatten, så det är som sagt bara sanitetsvatten och inte processvattnet, utan processvattnet ska sen behandlas i egna reningsverk. Tässä tosiaan huomaan nyt virheen täällä kaavamääräyksissä, niitä valitettavasti aina jää, eli ruotsinkielisessä puhutaan kunnallisesta, ei nimenomaan tarvitse olla kunnallinen, vaan vesilaitos ylipäänsä. Och sen belysning som konstaterar att man måste också ta beaktande byggtiden när man planerar belysningen. Om byggnader så en stor ändring är det att när man planerar byggnader och funktioner ska man ska beakta att det finns möjlighet att använda spillvärme sen i senare skede, fast om den där framtida användaren är inte ännu, eller att man inte vet den där framtida användaren ännu, men att man försäkrar den här möjligheten att spillvärme kan användas sen senare. Rakennusten osalta tosiaan iso muutos on se, että rakennusten ja toimintojen suunnittelussa tulee huomioida, että tulee varmistaa mahdollisuus sitten hukkalämmön hyödyntämiseen myöhemmin, vaikka sitten tämä hukkalämmön hyödyntäjä ei tässä vaiheessa vielä olisikaan sitten tiedossa. Och Stor-Olas gård som finns här mitt i Tekemkvarteret, så här bestämmer man att huvudbyggnadens stockstomme ska flyttas till ett nytt ställe. Och där i planen nere vid stranden har visats ett möjligt ställe, men att det kan också flyttas till något annat ställe. Att det bestäms inte i planen, men att det behövs rivningslov för att flytta den, och då ska man presentera också den där nya platsen. Sen har det kommit mycket respons gällande brytning och annat förberedande markarbeten. Och här har vi satt flera nya bestämmelser. Speciellt gällande systematik och planering, och också har man konstaterat att när man börjar byggnadsåtgärder ska man alltid anmäla till byggnadsinspektionen, och där i samband med den anmälan så kan myndigheten ge behövliga instruktioner. Och krossning förutsätter miljötillstånd, och den ges av kommunen. Och om det är sån här kortvarig krossning så det är bulleranmälan,
och då kan också myndigheten ge instruktioner eller bestämmelser hur man gör arbete. Och när får man krossa. Det var min presentation, mina bilder, och nu kan vi komma tillbaka till den här bilden. Och nu det har kommit frågor ett ögonblick. Jag börjar här uppifrån. Kaavamääräyksiin tulee lisätä hule- ja suotovesien kohdalle, ettei kyseessä olevia alueita saa kiintoaineiden lisäksi valua myöskään ympäristöä varantavia tai saastuttavia kemikaaleja, esimerkkinä vaikkapa rikki- ja alkaalivuodot. Kiitos, merkitään tiedoksi. Vem kommer att göra observationsplanen för vattenvård och hur kommer värmebelastningens effekt på havsvattnet att övervakas samt utvärderas? Det är AVI som ger lov som gäller vattenområde, och då är det också AVI som övervakar. Men här ger jag ordet till Julia. Julia borde vara här. Hon... Tack Kaija, det är nog precis som du säger. Ja. Kuka antaa nuo EJ-alueiden ympäristöluvat, kunta vai ely-keskus? EJ-alueiden ympäristöluvat tulevat, haetaan sieltä, tai siis kuuluvat EJ-alueet kuuluvat ainakin osin sitten ympäristölupahakemukseen, joka sitten jätetään AVille, mutta onko sinulla, Julia, tähän jotain tarkempaa sanottavaa, että missä raja kulkee, että milloin on kunnan ja milloin on AVin, kun maan läjityksestä keskustellaan? Se on siis riippuen sitten määrästä myöskin, mutta Julia varmaan osaisi kertoa tarkemmin. Joo. Kyllä se on juuri näin, että se on juuri niistä vuosittaiset määrät ja ne laadut ja minkälaisia vaikutuksia siitä odotetaan, mutta eihän tällä hetkellä ole niin yksityiskohtaisia tietoja, että siitä nyt voitaisiin sanoa yhtään enempää. Aivan, joo kyllä. No sitten vesihuollosta, miten harmaat vedet käsitellään, eikö niitä puhdisteta? Entä erilaisten alueelle sijoittuvien teollisuuslaitosten prosessivedet? Harmaat vedet menevät siis harmaat vedet, kun puhutaan saniteettivesistä, niin rakennukset tulee liittää määräyksen mukaan vesihuoltolaitoksen verkostoon, joten ne käsitellään sitten vesihuoltolaitoksen puhdistamossa. Sitten erilaisten teollisuuslaitosten prosessivedet, niin niitä ei käsitellä tämän vesihuoltolaitoksen puhdistamossa, vaan ne käsitellään aina kyseisen toiminnan kyseisen teollisuuslaitoksen omassa puhdistamossa, ja sitä sitten ympäristöluvalla valvotaan. Miksi Stor-Ularsin päärakennus määrätään siirrettäväksi? Onko se pakko siirtää, vaikka vihreä terästehdas ei toteutuisi? Stor-Ularsin päärakennus sijaitsee jo nykyisellään
käytännössä keskellä korttelialuetta, puoliksi osin voimassa olevan rakennuksen rakennusalalla, joten se on hyvin keskeisellä paikalla. Voimassa oleva lainsäädäntö antaa mahdollisuuden tehdä näitä valmiste-esirakentamista jo ennen kuin itse investointi, ennen kuin itse rakentaminen alkaa. Eli näitä tontteja, kaavan mukaisia tontteja voidaan esirakentaa ilman rakennuslupaa lainsäädännön mukaisesti, joten se, että sitä sitten se jäisi odottamaan, niin se saattaa, että se määrättäisiin odottamaan sitä investointipäätöstä, niin se saattaisi aiheuttaa haittaa sitten sille niin kuin, tälle lainsäädännön tarkoittamalle mahdollisuudelle valmistella sitä rakennuspaikkaa. Toki asemakaava pitää olla lainvoimainen, mutta se siirtäminen ei ole edullista. Se on kallista puuhaa ja siinä varmasti sitä ei tehdä ennen kuin se on tarpeellista. Sitten ljudföroreningar bör övervakas och vid behov åtgärdas. Och det stämmer. Och det har talats mycket om LNG-båten, att varför behöver den inte följa miljölovets begränsningar, och det har vi ju inte exakt svar, men det är sån här huoltovarmuusärende, och då anser vi att myndigheterna har varit inte så noggranna och strikta som de skulle säkert vara när det gäller någon sån här liksom privat industriverksamhet. Och ljudförhållanden och föroreningar övervakas redan i nuläge och vid vissa punkter, och eller den här ljudnivån på området, så det vet man exakt, och det har tagits beaktande när man har gjort modelleringar för det där samverkan. Eli näitä meluselvityksiä tai melutarkkailua tehdään jo nykyisten ympäristölupien perusteella ja nykyisen toiminnan mukaisesti, ja sitten nämä tarkkailutiedot on huomioitu, kun sitten näitä tulevia tai näitä tulevien toimintojen ja voimassa nykyisten toimintojen yhteismeluselvityksiä on tehty, joten ne on huomioitu ja sitä tarkkailua jatketaan, ja meidän näkemys on, että LNG-laiva, joka on ylittänyt ympäristöluvan mukaiset melurajat, niin ei ole niin tarkassa, tai viranomaiset eivät reagoi asiaan yhtä hanakasti, koska on kyse huoltovarmuusasiasta, kuin mitä sitten reagoisivat, jos olisi kyse yksityisestä teollisesta toiminnasta. Sitten vesiensuojelumääräykset ohjaavat siis nyt vain muutettavalla kaava-alueella tapahtuvaa toimintaa, eivät satama-alueiden tapahtuvaa toimintaa. Miten tämä voidaan huomioida seurannassa? Tämä vesiensuojelumääräys tulee vesipuitedirektiivistä, joten kun satama-alueelle haetaan ympäristölupaa, niin silloin siinä ympäristöluvassa on osoitettava, että vesialueen tilaa ei heikennetä tämän vesipuitedirektiivin mukaisesti. Ja ympäristöluvassa siitä seurannasta sitten määrätään.
Vilka förberedelser beträffande katastrofbekämpning och katastroffinansiering har kommunen gjort? Kommunen är i första hand ansvarig vid en katastrof inom kommunens område. Det har gjorts en riskbedömning och sån här stor olyckabedömning som ingår i planematerialet och Tukes som övervakar kemikaliesäkerheten och säkerheten överhuvudtaget, så den här Tukes har varit med i myndighetssamråde. Tukes har gett utlåtande och sen också Räddningsverket har gett sitt utlåtande, och diskussioner har pågått, och också sen när verksamheten kommer på området så då görs det en räddningsplan, och den ansvariga är den där den som har verksamheten, och den godkänns sen av Västra Nylands räddningsverk. Eli tämä turvallisuusasia on tosiaan mukana näissä kaavan selvityksissä, ja on myöskin sitten Tukes ja Länsi-Uudenmaan pelastuslaitos, jotka on näitä valvovia viranomaisia ja toimeenpanevia viranomaisia, niin ovat mukana näissä viranomaiskeskusteluissa, ja sitten lainmukaisesti toiminnanharjoittaja tekee sitten pelastussuunnitelman tämmöisten onnettomuuksien varalle, ja se sitten hyväksytään siellä Länsi-Uudenmaan pelastuslaitoksessa. Myöskin sitten kun terästehtaista puhutaan, niin terästehdas tarvitsee myös sitten erityisen kemikaali- ja turvallisuuskeskuksen luvan, kemikaalilainsäädännön mukaisen luvan, ja siinä näitä onnettomuusriskejä ja niihin valmistautumista myöskin sitten käsitellään. Eli tämä turvallisuuslupa ja turvallisuusasiat on yksi näitä monia lupia, joita sitten kaavan hyväksymisen jälkeen vielä tarvitaan ennen kuin toiminta voi käynnistyä. Det är tekniskt omöjligt att inte vattenkvaliteten, havets tillstånd försämras ifall över 400 nya fartygsanlöp kommer till hamnen och samtidigt kylvatten leds ut i havet. Hur har kommunen reagerat på detta problem? Hur fartygstrafiken påverkar havsmiljön, havets tillstånd, så har beaktats i MKB:n, och vattentillståndet följs enligt regler som ges i miljötillståndet, att det är någonting som man sen följer med. Att det kommer 400 nya fartyg per år betyder att den här fartygsmängden fördubblas jämfört med nuläge. Att det är nu såklart en betydlig ökning, men att ändå blir det sen inte mera än ungefär 2 fartyg per dag, per dygn. Tätä
laivaliikenteen vaikutuksia sitten tähän merialueen tilaan, niin sitä on selvitetty siinä YVAssa ja sitä sitten merialueen tilaa seurataan näiden ympäristölupamääräysten mukaisesti ja sitten tarvittaessa, kuten todettu, niin ryhdytään toimenpiteisiin, että se on ympäristöviranomaisen, alueellisen ympäristöviranomaisen valvonnassa. Var placeras deponin och hur renas lakvatten från den dagvatten? Ja. Kan damm spridas från deponin till omgivningen? Deponin finns här och enligt planbestämmelsen, jag tar fram den snart, så det vattnet som kommer därifrån, så det räknas inte till dagvatten utan det är avloppsvatten och det behandlas sen i det där reningsverket. Men att jag kollar snabbt om jag hittar den där planbeteckningen snabbt. På området får man tillfälligt lagra och slutförvara biproduktflöden och muddermassor. Noggrannare bestämmelser om genomförandet och byggandet av området samt övervakningen anges i miljötillståndet. Men att som konstateras så det vattnet som rinner därifrån så det är inte dagvatten utan det är avloppsvatten och det sen ska till reningsverket. Minne inkoolaiset siirretään, jos tehtaalla tapahtuu katastrofi? Matkaa kirkonkylään on vain muutama kilometri. Tätä turvallisuusselvityksen mukaan se vaara-alue ulottuu käytännössä vain hiukan yli sen oman terästehtaalle varatun tontin. Eli mitään sellaista selvitysten perusteella sellaista räjähdysvaaraa, joka aiheuttaisi kirkonkylälle asti vaikutuksia, niin ei selvitysten mukaan ole, että se vaara-alue, joka tämän selvityksen mukaan on, niin se ulottuu käytännössä tähän niin kuin, tässä on vetylaitokset, niin se ulottuu sitten tähän niin kuin, hiukan tämän Tekem-tontin rajojen ulkopuolelle. Laivat eivät tule ja mene päivässä, vaan purkavat ja lastaavat vaihtelevan määrän päiviä. Jokainen niistä ohjataan satamaan 2-4 hinaajan avulla ja käännetään Fusion Shemmön kohdalla suunnilleen. Väylällä tulee olemaan
jatkuvasti laiva tai pari odottamassa vuoroaan. Liikenne siis lisääntyy paljon. Tästähän ei ole tarkkaa tietoa, että kuinka suuria ne laivat on. Että toki osa on varmasti näitä LNG-laivan kokoisia laivoja ja sitten on pienempiä laivoja, joten tarkkaa arviota siitä, että kuinka paljon sitten laivaliikenne edellyttää hinaa ja toimintaa, niin siitä meillä ei valitettavasti ole, mutta kyllä se väylällä liikenne lisääntyy. Var befinner sig vätgastankarna och hur stora är dessa? Vätgasanläggningarna finns här. Varför tillåta planen att Rudus kan utvidga sin stenbrytning i Jordböle? Om jag svarar på det sättet att i den där gällande planen så Rudus äger det här området, och i gällande planen så största delen av den här området, Grävlingsberget, är betecknat som skogs- och jordbruksområde M samt Sjömansberget här. Och enligt marktäktslagen så hindrar, eller marktäktslagen, om man inte har en detaljplan som visar området för byggande eller tillåta byggande där, så behöver man marktäktslov, och enligt marktäktslagen så är inte M-område hinder till att bryta sten. Och Rudus har gjort NKB-beskrivningen och fått också den här motiverande slutsatsen om deras NKB var det nu 2015, och det område, och både det här Grävlingsberget och Sjömansberget innebär i det. Och myndigheten anser inga hinder till det att de ska brytas. Så enligt min tolkning, så om Rudus vill så får de bryta sten här, fast kommunen skulle säga vad, fast sen via domstolen om den så bestämmer att nu liksom den där nya planen sen ändå liksom bestämmer, eller i den där nya planen bestäms att här runt Rudusområdet ska lämnas sån här kant där det där berg, en del av berg blir kvar, och sen fyller och planterar man en sån här vall här längs kanten. Och sen planen i planen bestäms också höjden till marknivån. I den där gällande planen har man inte några höjdnivåer för de här områden som redan har krossats eller brutits, och vilket betyder att vissa områden är alldeles för låga eller lägre än man borde ha tagit. Och så kan man konstatera att den där nya planen ger sen ändå liksom
bestämmelser om hur man ska göra den här brytningen. Och sen också bryter man grävlingsberget så får man sen område, en tomt för industriell verksamhet. Om stålfabriken blir av så kommer det att finnas intresse för verksamheter där runt den. Vem har övergripande ansvar för att alla pålagda föreskrifter för stålverket efterföljs och hur ofta görs kontroller och kan kommunen stoppa verksamheten ifall föreskrifterna inte följs? Kan du Julia lite berätta om kommunens roll när det gäller sådana här liksom stora anläggningar? Ja, tack. Alltså främst är det ju som vi konstaterar det här esirakentamen, de här förberedande arbetena som kommer att övervakas av kommunen. Sen är det ju regionförvaltningsverket och där har vi ju sen endast möjligheter att ge utlåtanden. Så att på det sättet. Ja. Och myndigheten, den där ansvariga myndigheten kan sen stoppa verksamhet om inte bestämmelserna följs. Eller hur? Det fungerar ju oftast så att om några överträdelser sker så begär ju den övervakande myndigheten om olika utredningar och så vidare och sen bestämmer vidare enligt det. Det är en lång process. Ja. Mitä käytännössä tarkoittaa suunnitelmissa todettu pyritään termi? Esim. Valo- tai meluhaittoja pyritään välttämään. No, käytännössä se tarkoittaa minun näkemykseni mukaan niin sitä, että suunnitelmassa tulee osoittaa, että niitä haittoja on kun tehdään sekä melu- että valohaittojen torjumiseksi tehdään suunnitelma, niin suunnitelmassa osoitetaan, että on tehty kaikki voitava näiden haittojen välttämiseksi. Kuten esimerkiksi esirakentamista koskien on määräys, että tulee käyttää parasta mahdollista tekniikkaa melu- ja pölyhaittojen välttämiseksi, niin ne tulee sitten siinä suunnitelmassa osoittaa, että näin on toimittu. Kaikkia melu-, pöly- ja valohaittoja ei toki voida estää, kun teollisesta toiminnasta on kyse, mutta niiden minimoimiseksi tulee tehdä työtä. Sitten todetaan, että kunnioittavat kiitokset selostajalle, joka rauhallisesti esittelee tehtaan suunnitelmia, jotka aiheuttavat kauhun väristyksiä sen suhteen, mitä tapahtuu Inkoon luonnolle, merelle, ilmalle ja niin edelleen. Täytyy vain toivoa, ettei tämä toteudu. Merkitään tiedoksi tämä. Kaavamääräyksiin tulee lisätä määräys kalliokaistaleen jättämisestä louhimatta Grävlingsbergetistä pohjoissuuntaan ja koko suoalueen laidalta suojaamaan suota ja sen vesitaloutta sekä melun leviämistä teollisuusalueelta. Joo, kyllä. Kaavassa tosiaan onkin määrätty tämä
Grevlingsbergetin pohjoisosa. Siinä on ensin semmoinen alue, pilkutettu alue, joka tarkoittaa, että siihen ei saa koskea. Ja sitten sen lisäksi on tällainen maisemavallimääräys sen lisäksi. Eli näin. Eli tämä kallion reunama tulee säästää ja sitten tähän kallioreunaman viereen sitten läjitetään maisemavalli plus 25 metriin. Näin. Nyt loppu kysymykset ja aikakin on käytetty, joten hur kan kommunen kompensera de motsatta sidorna av Fagerviken för att deras boendemiljö förstörs? Till den frågan har man gett ett svar i det där bemötanden som publiceras på nämndens lista idag. Men att det har diskuterats om alla möjliga, inte alla möjliga, utan det har kommit frågor gällande fastighetsskatt och allt sånt där. Men det kan jag som planläggningschef ta ställning till att det är sen andra som svarar på den här frågan. Hej, tack ska ni ha. Diskussionen fortsätter och nu är det nämnden som behandlar ärendet följande gång nästa vecka och sen vi får se hur det går vidare. Kiitos kaikille osallistumisesta ja kuten todettu, keskustelu jatkuu ja tosiaan ensi viikolla sitten maanantaina lautakunta käsittelee asiaa. Hyvää illanjatkoa teille. God kväll. Hej då.